200 metrin päästä käänny vasemmalle Kärpäsen katu. Käänny vasemmalle Kärpäsen katu, sitten käänny oikealle Hämeenlinnan tie. Reitti 12. Jatka tiellä reitti 12 5 kilometriä.
400 metrin päästä käänny oikealle Nastolantie, reitti 312. Käänny oikealle Nastolantie, reitti 312, sitten käänny oikealle rampille, reitti 4. Käänny oikealle rampille, reitti 4. Sadan metrin päästä liitytielle reitti 4 E75. Jatka tiellä reitti 499 kilometriä.
tästä yksi kohti käpyä.